Tässä kuulemme Timo Perttilän puheenvuoron sananvapaudesta. Sitä tikulla silmään, joka vanhoja muistelee. Sanoo sananlasku, mutta on asioita, joita ei voi unohtaa. Sananvapaus on arvokas asia. Asia, jota jokaisen olisi puolustettava henkeen ja vereen. Sananvapauden riistäjille on mitä pikemmin iskettävä luukurkkuun. Tämä noin vertauskuvallisesti ilmaistuna. En kannata väkivaltaa edes sananvapauden puolustamiseksi, mutta jotenkin on jokaisen pystyttävä ilmaisemaan itseänsä, kun huomaa sananvapautensa vaarantuvan. Ihmisen on oltava valmis puolustamaan omaa ihmisarvoansa, kun huomaa, että sitä poljetaan. Ei silti riitä, että vain omaa sananvapauttansa puolustaa. On ryhdyttävä taisteluun kenen hyvänsä puolesta, jos tämän oikeutta sanomisen vapauteen loukataan. Olen sitä mieltä, että esimerkiksi fasistisiakaan sanomia ei saa sulkea pois ihmisten ilmoilta. Jos fasistinen sanoma menee niin sanotusti läpi, niin silloin vika ei ole siinä, että sananvapauden hyveellinen raja olisi ylitetty, vaan oikeammin voitaisiin kysyä, että onko ihmisiä, joihin sanoma menee perille, kohdeltu oikein jo aiemmassa elämässä. Itse en hyväksy fasismia, mutta lienee oikein, että myös he saavat ilmaista itseänsä sanallisin keinoin. Englantilainen Salman Rushdie on harjoittanut sananvapauden ilmaisua niin armottomasti, että on joutunut piileskelemään mahdollisia murhaajiaan poliisin suojeluksessa jo muutaman vuoden. Mitä mies teki, jotta pääsi ja joutui näin tukalaan asemaan? Arvosteli erästä uskontokirjaa. Kirjoitti mielipiteen kirjasta kirjaksi. Onko oikein, että joutuu sananvapauden harjoittamisen takia kuoleman vaaraan? Suomalaiset eivät ole tarpeeksi tukeneet Rushdieta. Poliitikot nyt tiedetään, mutta että myös kirjailijat ovat olleet ihmeen hiljaa ihmetyttää. Eikö juuri kirjailijoiden olisi henken ja veren suojeltava ja puolustettava sananvapauden periaatetta? Mitä suomalaiset kirjailijat todella ovat tehneet asian hyväksi? Muutama vetoomus on ollut. Riittääkö se? Olen ollut jostain lukevinani, että kirjailijamme ovat omasta mielestään tukeneet voimakkaasti Salman Rushdieta. Uskallan olla eri mieltä asiasta. Entä nämä suomalaiset poliitikot sitten? Otetaanpa esimerkiksi vaikka suhde kiinalaiseen sananvapauteen. Kun osa kiinalaisista osoitti julkisesti sananvapauden oikeutustaan, niin heidät murskattiin telaketjujen alle. Mitä tekivät suomalaiset poliitikot? He olivat lähes ensimmäisenä solmimassa uusia kauppoja kiinalaisten johtajien kanssa. Moraalilla ja sananvapaudella ei ole mitään merkitystä suomalaisille poliitikoille, jolleen sitten heitä itseään koske, niin että joutuisivat todella kärsimään itse niiden takia. Samoin tulee mieleen tuo itänaapurissa tapahtunut vallanvaihtoyritys. Suomalaiset poliitikot olivat kuin lampaita. Ajattelivat vain, että vallanvaihdos ei vaikuta mitään meidän naapureiden kauppasuhteeseen. Totesivatpa vielä, että ehkäpä kauppamme kannalta on vain hyväksi, jos itänaapuriin saadaan vanhoillinen johto. Kauppa se on, joka kannattaa. Sananvapaudella ja moraalilla ei ole merkitystä suomalaisille poliitikoille. Onko näin myös kirjailijoille? Kirjailijan tehtävä numero yksi on kirjoittaa. Poliitikon tehtävä numero yksi on puhua. Nämä yhdistettynä saadaan, tosin vain haaveessani, oikeudenmukainen sananvapaus kaikille. Kuulimme Timo, että neuvottelussa on päästy eteenpäin. Ohjelman toimittajana oli Marja-Liina Tuisku. Tähän samaan aikaan.